Hyvää päivää kaikki. Kello on tällä hetkellä joku 3 aamulla. Täällä sataa lunta. Meitsi on täällä vaan kettupaidas heilumassa. Mä kelasin, että tänään vois kuvaa vähän rallivolvoiluvideoa läpällä. Pitäis kattaa pakastimeen vaan lumipallo. Sit pitää se siellä ihan vittun kauan. Mä kelasin, että tänään me voitais ajaa sinne sille K-marketille, missä ne mannet koitti silloin ryöstää mut läpällä. Toi vittu perseestä, kun toi vittu kitisee, jos se ei oo turvavyö kiinni. Täällä oli ihan vittun niinku lämmin tosi pitkään, mut nyt täällä on jostain syystä lunta. Volvosta on pyydelty tosi paljon ajovideoa. Kävin varettaa mun pikkuveljen GoPron ja sitten tän pääkiinnityspaskan. Ei oo keltään pois. Oispa jo niitä niinku tosi lämpimiä ja kauniit semmosia kesäpäiviä, ettei ois vaan tämmöstä lumipaskaa niinku Volvosta. Munhan alkuperäinen suunnitelma oli myydä tää auto sillei aika pian, mutta kuten tiedätte, niin tai ette välttämättä edes tiedä, meitsi on aika tuuliviiri tämmösten päätösten kanssa. No esim. Kun mä olin ostamaan kevariin, niin vittu ensin mä katoin kotareit, sit mä katoin hussei. Loppujen lopuksi mä ostin gromin. Niinku miettikää sitä, mikä ero on jossain kotarissa ja sitten gromissa. He aika pieni ja saman tehosiahan ne on. Mä oon vähän abusannut tätä autoa, tai silleen, en nyt abusannut, mut mä oon jättänyt tätä huoltamatta, kun mä kelasin, että en mä varmaan tätä pidä kauhean kauaa, ja nyt ne on vähän stäkkääntynyt. Ei nyt oikeesti edes silleen vielä paha, että mun käsijarru ei toimi, mä en oo varma vielä miksi. Ja sitten mult meni ohjaustehostimen pumppu paskaksi, niin tässä ei ollenkaan ohjaustehostinta tällä hetkellä, mutta eihän sitä tarvita mihinkään. Joku päivä sitten, mut hei! Tää on Amis Volvo, tässä pitää olla jotain rikki. Siellä on vähän sähköt solmussa, niin kuin näette siellä. No toi bensavalo palaa ihan syystä, mutta vielä voi ajaa 50 kilsaa, niin ei oo paha. Sitten siellä palaa toi pilluvalo, kun en oo pillua tosiaan saanut. Ei vaan, se ei tykkää tosta mun lisävalosta. Mut mun lisävalo toimii, niin sille ei oo mitään merkitystä. Näin on näppylät. Täällä sato siis päivällä ihan kaatamalla vettä. Ja nyt sataa kaatamalla lunta. Kenen idea tää oli? Muten aika random juttu. Tänään mulle pisti semmonen joku transjävä pisti sen persereijästä kuvia. Ja tää nyt ei oo siis mitenkään eka kerta, että sama jävä on pistänyt mulle ennenkin kuvia. Ja sit eri tämmöset jävät, näin tämmösiä on tullut aika monta, varmaan joku 5. Osa niistä on ollut homoja ja näin varmaan kaikki niistä on ollut homoja. Ei oo kyllä yksikään nainen ikinä pistänyt mulle sen persereijästä kuvaa. Ei sillä, että mä oisin nyt jotenkin tosi traumatisoinut tai taisin niinku jotenkin tosi traumatisoitunut tai jotain. Olen nähnyt persereikiä ennen. Se ei on niinku silleen ihan hirveet, mut en mä tiedä, vähän hooseet pistää vaan kysymättä. Sit mä olin vielä sanonut silleen, että älä pistä sun persereijasta kuvia, sit se vaan laittaa niitä aina välin lisää. Sit mä sanoin sitä transuksi, sit se on silleen, että et sä voi sanoa noin, toi on haukkumista. Mut jos sä teet jotain noin hazardia toimintaa, niin mun mielestä sä et oo ansainnut semmoista arvostusta, tiiäkkö? Et jos saisit niinku normaali ihminen, joka niinku arvostaa mua sitten myös, niin ei mua sit kiinnosta tuokaan mitä sä teet. Sä oot perseilet tolleen, niinku kirjaimellisesti perseilet, niin et sä ansainnut mun respektiä. Ja kattokaas tunneli. Ei, siellä tulee auto takana, ei voida hidastaa tässä ja painaa kaasua. Mut voidaan tehdä näin. Kohta ollaan Hervannassa. Tais hyvä, kun tästä tulis ulosajovideo sit yhtäkkiä. Huomenna meillä on lanit. Niin kun nyt on torstai yö, niin sit perjantaina. Se tulee oleen 5/5. Sit mä oon kans ruvennut tekemään silleen, että mulla tulee livestriimiä joka päivä kello 18.00, paitsi jos ei tuu. Jos tulee, niin sit se tulee siihen aikaan. Jos ei tuu, niin sit se ei tuu siihen aikaan. Mut esim. Tässä viimeisen pari viikkoa on joka päivä striimannu. Nyt ei viikonloppuna tuu, mut esimerkiksi tänään päivällä sit tulee. Ja vaikka ajattais kolari, niin me ollaan onneksi kuitenkin niinku Volvossa. Niinhän tässä edes käy huonosti. Vaikka pommittaisin 200, niin mulla on kova luotto siihen, että Volvo kyllä kestää. Joo, täällä oli, jos muistatte ne. Se on hieno storytime se, siitä kun käytiin täällä. Mulla oli aika HC-keissi. Mikäs auto siellä on? Poliisit. Onko poliisit? Tulis kyllä hyvää kontenttia, jos olisi poliisit ja ne pysäyttäis, mut joku paku se on. Ei, se oli ambulanssi. Selvä! Siellä oli semmonen
Amberlamps. Tää on tää kaunis Hervanta. Siis oikeesti, jos te vertaatte Hervantaa ja sit Tšernobyliä, niin nää on aika samalla tasolla tossa niinku arkkitehtuurissa. Tää nyt ei oo vielä niin paha, mut venakkaas kun me mennään tonne kunnon Hervantaa. Niinku tänne näin. Täällä on se, missä se kaikki tapahtuu. Kuvitelkaa, jos pistäisitte mulle persereikäkuvia. Jotenkin tosi hämmentävää, kuin moni on tehnyt niin. Paljon useampi mies kehunut kuin nainen. Se on oikeasti vähän surullista mun mielestä. Ja kun mä en kuitenkaan niin kun noista miesten persereijistä tykkää silleen niin kun elementtinä. Se ei vaan kiehdu mua elementtinä ollenkaan. Vesi, laava, tuli. Ne on ihan ok, mutta miesten persereikät on kyllä. Se on vähän semmonen meh juttu, että en mä halua semmoista nähdä. Mä oon hyvin pahoillani. En halua naistenkaan persereikiä nähdä kysymättä. Niin kuin, et miettikää nyt, jos mä oon jossain kaupassa, sit mä avaan vaan. Avataan tästä katsojien Snapchat, ja sit siellä on jonkun persereikä. Kuka tekee tommosta? Mä oon jotenkin tosi hämmentynyt, että tommosta oikeesti niinku tapahtuu. En mä tiedä, ei pitäs olla. Jotenkin vieläkin jaksaa hämmentää tommoset yksinkertaiset asiat. Kuten, että jotkut miehet on vaan pervoja. Tai no, varmaan jotkut naisetkin, en mä tiedä. Tässä se K-marketti muuten on. Siis, tässä olin parkissa tälleen näin. Niin kelatkaa, jos se auto olisi ajanut tähän. Sit meitsi olisi ollut ihan vittun kuses. Mut vähän venin tässä pakit ja sit lähdin tonne päin pommittaja. Jatkoin jonnekin tonne päin ja lähdin motorilta helvettiin. Mut en mä tiedä. Tässä oli tämmönen Volvo-ajelu venakkaas. Mä pistän flexausvalot vielä päälle. Tämmöstä videoa. Ei tarvi sensuroida rekkaria, kun tää keli on sensuroinut sen valmiiksi. Jos haluatte lisää tämmösiä, niin jättäkää tykkäys ja kommentoikaa ja näin edespäin ja en mä tiedä. Lani vlogivideo sitten viikonloppuna. Ja tänään päivällä striimiä. Ei kai siinä. Hyvästi. Siis totta kai mä muistan sen yhden jutun. Mulla oli kaksi topikkia, mistä mun piti puhua. Mä unohdin sen toisen. Meitsillä on varhaisia dementtiä sit saleen. Mut onneksi en kerinnyt vielä himaa, vaan mä oon tässä paluumatkalla, niin mä voin vielä selittää tän. Ootteko huomannut semmosia niinku ihmisiä liikenteessä, jotka on niinku selvästi humalassa tai ainakin väsyneitä tai vetänyt jotain ihan muuta? Meinaan, niitä välillä tulee oikeesti vastaan. Et esimerkiksi tänään oli semmonen pössökuski, joka vaan ei pysynyt sen omalla kaistalla. Et se meni koko ajan, seilaili vasemmalta oikealle, sit se hidasti vittusti. Siinä oli niinku 80 alue, siis niinku ihan täydellinen näkyvyys. Silloin ei satanut lunta tai mitään. Oli ihan täydellinen, siis melkein täydelliset tielosuhteet, ehkä vähän kostee tie. Siis seilaili koko ajan ja sit niinku hidasteli, sitten kiihdytti, hidasteli, kiihdytti. Ja tämmösiä tulee niinku aika usein oikeesti vastaan. Niin tän takia kannattaa muistaa liikenteessä, et ite en ainakaan luottas ollenkaan niinku muihin kuskeihin. Et vaikka sä ite pysyt tiellä, niin koskaan ei tiedä, et kuka on ekaa kertaa liikenteessä, kuka on kännissä, kuka on muuten vaan vittu paskakuski, tai kuka haluaa ajaa tahaltaan sun päältä. Niinku kellä vaan voi flippaa ihan milloin vaan ja ne voi tulla tahalteen sun päälle. Niin en lähtis pommittaa, jos tiellä on niinku ketään muuta, kun muut ihmiset on tosi arvaamattomia. Ne on vaan NPC:t. Ei voi luottaa niihin, oikeesti. Meitsi vaan menee tästä nyt sit tankille ja joo, hieno lumipallo. Juh, kebab ranskalaisilla. Kommentoikaa alas, mikä on teidän lempikebappi.